Who never starts an argument? Who never shows a bit of temperament? Who's never wrong but always right? Who never dream of starting a fight? Who gets stuck with all the bad luck? No one but Donald Duck. Kortsuja paketillinen, vain nyt 6000. Kyllä. Onks mulla yhtään kortsuja? Ei ole yhtään. Ei meilläkään. Mutta hei! Lätkö tuolla perse? Okei, joo. Joo! Voi vittu. Kuka herätti mut kesken pornounien? Voi vittu, penikat. No sekasi kaikki. Pappakala, mulla on kirja sulle. Mitä? Mitä vittua? Pornoa, persettä, munaa, 6 tonnia. Voi saatanan penikat. Mä näytän rahaa kumminkin. Täältä tulee kolikoita, ottakaa koppi. Yks tänne. Haha, vitun paska. Rahat tänne. Kling kling. Homolan pankki. Okei. Klaps klaps. Klaps. Olen ovela poika. Kling. Ei, vitun paska isä. Mitä näkyy? Vittu mä menin nukkumaan. Hei! Kling. Oi vittu mitä hommaa.